Nyt on minuutin kuluttua. Varoitus! Nyt Lehtonen piirtuu. Nyt ei kestä pitää. Kohta lähtee. No. Se hienon näköinen joku meni sivu. Älähän vielä. Suottaa se mennä. Mitkä on minuutti? Oottava aika on pitkä. Tämä on ollut vielä kova. Toinen. Tämä on kuin talvisodassa. No niin. Paitsi pakkasta on 10 kertaa vähemmän. Niin. Nyt jos on sitten sattuminen, jos on myös raakasoissa, niin ei tuonne maiten syy. Näkyykö nyt? Oi Jeesus! Perkele kyllä lämmin. Niin, ihan poltti kasvoi. Se oli siinä. Se oli siinä. Mie vähän arvelinkin, että ei tuommoista isosta paukusta lähde semmonen Niin. kova paukku, vaan tuo. Se oli siinä.